Mä tulin ensimmäistä kertaa juhlaan joulukuussa 2005 ja pääsin osallistumaan tähän päätöstilaisuuteen. Ensivaikutelma oli se, että miten kaikki asiat oli niin hyvin viimeisen päälle järjestetty. Opiskelijat tekivät todella hyvää työtä. Näytti siltä, että ovat sisäistäneet hyvin yrityksen liiketoiminnan. Ja osasin myös esittää niitä argumentteja ja niitä lopputuloksia hyvin vakuuttavasti. Silloin suomalaisia yrityksiä oli 5-6 kappaletta vuodessa. GAP-ohjelmaan osallistuu sellaisia yrityksiä, joilla on jo liiketoimintaa sekä Suomessa, mutta ovat aloittaneet myös kansainvälistä liiketoimintaa ulkomailla, eritoten Euroopassa, ja mahdollisesti ovat kartoittaneet liiketoimintamahdollisuuksia USA:ssa. Ja tämän ohjelman kautta sitten haluat vielä mennä pidemmälle. Tyypillinen suomalainen GAP-yritys on sellainen, jolla on noin 10 henkilöä ja liikevaihtoa on noin 500 000. Yrityksen on lähtökohtaisesti high-tech-yrityksiä. Toki meillä on ollut myös palvelualan ja sitten myös perinteisen alan yrityksiä. Suomalainen firma haluaa laajentua ulkomaille, erityisesti tänne Pohjois-Amerikkaan. Ja tässä tehtävässä Anderson Business Schoolin MBA-opiskelijat tekevät työtä selvitäkseen, onko firmalla mahdollisuuksia lähteä USA:han tai sitten muualle. Kuinka paljon se maksaa, mitä firma pitäisi tehdä. Osana ohjelmaan kuuluu se, että opiskelijat käyvät myös Suomessa tutustumassa yrityksen toimintaan, henkilöstöön ja muihin yhteistyökumppaneihin. Opiskelijat käyvät haastattelemassa yhteistyökumppaneita, työntekijöitä ja jossakin tapauksessa myös kilpailijoita. Opiskelijat ovat tykänneet olla suomalaisten yritysten kanssa tekemisissä. Yksi menestystarinoista on Food Balance, joka valmistaa pohjallisia urheilukenkiin. Yritys osallistui ohjelmaan vuonna 2008 ja siinä vaiheessa yrityksellä oli liiketoimintaa Suomessa ja jossakin Euroopan maissa. GAP-ohjelman kautta yritys löysi jakelukanavan San Diegosta ja nopeasti pystyivät sitten laajentamaan koko Kalifornian alueelle ja muutaman vuoden sisällä koko USA-markkinoille. Lähdettiin mukaan vuonna 2008 tähän GAP-ohjelmaan ja silloin oli idea se, että lähdetäänkö vai eikö lähdetä Yhdysvaltoihin. Ja vastaus on, että ei lähetä, vaan Kiina on parempi vaihtoehto. Me tehdään käyttöliittymiä. Meillä on suunnittelutalo, design agency. Käyttöliittymiä mobiiliin, verkkoon, PC-ohjelmiin, Maciin. Kaikkeen, missä on digitaalisia pintoja, ruutuja. Käyttöliittymiä. Vienova on ohjelmistotalo. Me tehdään ohjelmia infran suunnitteluun, rakentamiseen ja ylläpitoon. Ja me ollaan osa tämmöistä kansainvälistä Vienova Systems-verkostoa. Ja tämä meidän Suomen yhtiö, missä on noin 30 henkeä, me ollaan erikoistuttu visualisointiin ja tietomallintamiseen. Me tehdään tietomalleja tämmöisistä isoista infrastruktuurikohteista. Corrosion Control International on, niin kuin nimikin viittaa, niin me tarjotaan tuotteita, millä ehkäistään korrosioa erille applikaatioille, lähinnä öljy- ja kaasuteollisuudelle. Scoopshot tekee kenestä tahansa uutiskuvaajan, eli sovelluksen lataa älypuhelimeen ja näkee tilanteen, voi ottaa uutiskuvan, lähettää sen palveluun ja siellä mediat ostaa kuvia, julkaisee niitä uutisissa. GAP-ohjelma on kasvanut paljon. Tänä vuonna suomalaisia yrityksiä ohjelmassa on 15 kappaletta. Ja hakijoita oli yhteensä 38. Jos teillä on sellainen yritys, joka haluaa kasvaa ja kansainvälistyä, lisätietoja GAP-ohjelmaan osallistumisessa löytyy kotisivultamme. Nähdään täällä Los Angelesissa.